Hyvinhän se adolf menee. Alussa se veikki, ettei tarttunut juuri polkea. Eipä me pitkää käy, 3 kilometriä. Ja me Reväsjärvessä kastelemassa ainakin, jos ei uimassa. Tuossahan niitä mettoja oli hangen aikaan. Hyvä Adolf! Vilvotti vähän sen vissi. Laukuppa siellä vähän syrjempi. Hiekka ei ole niin kuuma tassulle tuo hiekka kuin asfaltti.